ensimmäisenä kun lähdetään esiintymään, niin tietysti meidän pitää valmistautua siihen hyvin. Ajatushan on jo siinä vaiheessa, kun teitä on pyydetty jonnekin esiintymään, niin teillä on joku asiantuntijuus tai joku asia, mistä te menette puhumaan. Eli tässä ei puhuta nyt siitä, että mikä se on se juttu, mitä sä meet esittämään, vaan nimenomaan siitä, että millä tavalla se esitetään, millä tavalla me saadaan yleisölle joku uusi oivallus sillä meidän omalla esiintymisellä. Jack sure did all right, but why not? That sort of thing was easy for him. Siihen kun lähdetään, niin kylmiltään hän ei tietenkään lähdetä yhtään mihinkään ei lähdetä kylmiltään, vaan pitää lämmitellä. Ihan tämmöisellä niin kuin läpsyttelyllä saadaan aikaan tietysti se, että vähän lähtee tuo veri kiertämään. Et myös pää on tosi tärkeä läpsytellä. Täältä näin, täällä on hirveästi verisuonia, kaikki posket, niska, tai itse asiassa vielä parempi, jos olisi kaveri, joka voisi läimiä. Kaikki pyllyt, kaikki täältä näin, oikein jalat hyvin. Näin, tässähän tulee hiki, kun tätä tekee. Sitten voidaan ruveta vähän näitä hartioita pyörittelemään. Meillähän on aika tyypillinen sellainen reaktio, kun lähdetään esiintymään, niin tapahtuu tämä. There I was, in the spotlight. And I felt uncomfortable. And awkward. And different. Hyvä asento tarkoittaa sitä, että ollaan semmoisessa juurtuneessa asennossa. Et ne, jotka joogaa, niin tietää, että kandee pitää varpaat sillä lailla, että koko niin kun sä tunnet kaikki sun varpaat. Ei lukita niitä jalkoja, kokonaan tunnetaan se jalkapohja siellä maassa. Hartiat on alhaalla. Ja sitten vähän lähtee vähän lämmittelemään ääntä, koska se on myös tosi tärkeä asia tässä. Suu kuivaa silloin, kun ollaan vähän jännitetään esiintymistä, niin vettä pitää juoda. Mieluiten ihan siis perusvettä, ei mitään kuplavettä, ettei tule röyhtäyksiä. Ja sitten sen jälkeen, niin koska se suu kuivuu monesti, niin voi ihan täällä sylkirauhasia täällä. Niin sieltä voi vähän tuolla kielen päällä kutkutella. Ja sitten muutenkin pyöritellään sitä kieltä siellä suussa. Ja sitten voidaan lähteä ihan tekemään äänellä. Se tekee hyvää tänne äänihuuliin, voitelee koko tätä aluetta. Ja sitten tietysti tämmöiset päristelyt on hyviä. Ei meinannut lähteä. Jännittää poskia. Heti kun poskat on vähän jännittyneet, niin ei muuten tärise. Että kannattaa siksi just tehdä näitä. Näin. Nyt kokeillaan uudelleen. Kaikkeen sitä joutuu. Nämä on hyviä, koska silloin mä huomaan just, että aamulla on joku jännitys, jos ei lähde päriseen. Että tuommoista niinku kokeilua, että huulten pitäisi olla silleen, että ne toimii luonnollisesti, eikä tuossa semmoista, koska silloin se puhekaan ei hirveän hyvin sieltä tule, jos me jännitämme sitä suun aluetta. Ja sitten hengitys on ehkä niinku tässä vielä se tärkein asia. Eli nyt kun meillä on se hyvä asento, me ollaan lämmitelty meidän ääni, meidän kroppaa, meillä on näin, me ollaan juurtunut, niin sitten mietitään sitä hengitystä. Se ei ole taas tätä. Unaccustomed as I am to public speaking, I guess I'll just shut up and sit down. It was terrible. I knew it. Ja naisilla on vähän tapana se, että meidän pitäisi niinku vetää vatsaa sisään ja sillään olla, tiettäkö niin, että ei se vatsa sieltä pullistu. Mutta silloinhan se hengitys menee juuri tänne. Ja sitten aletaan puhua silleen, ja sitten kun mä menen sen ääneen. Eli keskitetään se hengitys tänne alapuolelle. Eli napa saa kunnolla leventyä. Kädet kannattaa vielä laittaa oikein silleen, että mä tunnen, että hei, täällä on palleja. Kohoaa. Ja sitten mun kylkiluiden pitäisi kans leventyä.